Ateisti on siis se henkilö, joka uskoo, että Jumalaa ei ole. Ateismi. Mitä se on? Miten se pitäisi määritellä? Mitä sulle tulee mieleen sanasta ateismi tai henkilöstä, joka sanoo olemansa ateisti? mihin se uskoo tai miten se pitäisi tosiaan kuvailla ja määritellä. Tosi mielenkiintoista olisi ja kiva kuulla, että mitä sä oot siitä mieltä, laita vaan sinne kommentteihin ja totta kai mielellä laita myös siitä ajatuksia, että mitä mieltä oot siitä, mitä mä tuun sanomaan. Nimittäin mä itse ainakin ajattelen, että ateismi on maailman katsomus, jossa väitetään, että Jumalaa ei ole olemassa. Ateisti on siis se henkilö, joka uskoo, että Jumalaa ei ole. Monesti kuitenkin ihan arkielämässä ja YouTube- ja TikTokin kommenteissa on aina törmännyt siihen näkemykseen, jossa sanottaisiin, että ateismi ei ole tämmöistä. Ei olisi siis kyse siitä, että väitetään, että Jumala ei ole olemassa, vaan pikemminkin, että ateismissa olisi kyse uskon puutteesta. Ateisti ei siis väitä tai usko, että Jumala ei ole olemassa, vaan ateisti on yksinkertaisesti henkilö, joka tai jolta vaan puuttuu usko Jumalaan. Vähän sama kuin jos kysyisit, että tykkäätkö mansikkajäätelöstä, että toinen sanoi, että no mä tykkään mansikkajäätelöstä, toinen sanoi, että no mä en tykkää, ja sitten on tämä kolmas henkilö, joka sanoi, että no mulla ei ole ollenkaan mielipidettä tästä mansikkajäätelöstä. Mutta onko asia näin? Onko tämä uskon puute hyvä määritelmä ateismista? Mä tuun väittämään kaksi asiaa tässä videossa. Ekanakin se, että tämä uskon puute on huono määritelmä ateismista. Ja toiseksi mä tuun kyllä väittämään, että ne, jotka sanoo, että heiltä vaan puuttuu usko Jumalaan, niin liian monesti käytännössä ei oikeastaan elä tämän periaatteensa mukaan. Et siinä, siinä tulee oikeastaan tämmöisiä käytännön vaikeuksia. Sitä on oikeasti tosi vaikeaa elää ja monesti onkin ristiriidassa sen kanssa, mitä sanoo. Kun on kyse Jumalasta tai ylipäätään siis jumaluudesta, uskosta, Jumalaan tai Jumaliin ihan sama, onko yksi vai monta, niin on oikeastaan kolme tämmöistä näkökulmaa, joiden kautta voi suhtautua Jumalaan, Jumaluuteen. Ensinnäkin tietenkin se, että uskoo, että Jumala on olemassa. Sitten sen vastakohta, että uskoo, että Jumala ei ole olemassa. Ja sitten kolmanneksi on tämä, että ei tiedä, onko Jumala jumalutta olemassa. Usko, että on. Usko, että ei ole. ei tiedä. Nämä on ne kolme vaihtoehtoa. Nykyään kuitenkin moni ateisti väittää, että ateismilla voi tarkoittaa uskon puutetta. No, miksi näin? Ja toki voisi totta kai ekana kysyä, että no, miksi mä ylipäätänsä haluan vääntää tästä asiasta, että miksi se on mulle tärkeää, tai onko tässä edes mitään ongelmaa alun perinkään. Totta kai ihminen saa määritellä termejä miten haluaa, eikö niin? No, totta kai saa. Tietenkin kaikki voi periaatteessa määritellä sanat miten haluaa ja saa käyttää niitä miten haluaa, mutta kyllä siinä on kuitenkin paljon ongelmia, jos näin lähtee tekemään. Termejä ei pidä ruveta uudelleen määrittelemään niin kuin ihan mielivaltaisesti, ja siksi on oikeasti tärkeää aina ottaa huomioon se historia, että miten sitä sanaa on käytetty, ja sitten totta kai, että miten se yleisesti ymmärretään ja mikä on mahdollisesti paras määritelmä sille. Jos mä nyt sanoisin, että tarkoitan suolalla sokeria, niin se olisi vaan puhtaasti väärin, vai mitä? Ei se ole oikeasti sokeria. Ja oikeastaan se olisi tosi vaarallista, että jos me syötä suolaa se määrä, mitä me syömme sokeria, joka myös on vaarallista ja epäterveellistä, niin se olisi oikeasti hengenvaarallista. Henki lähti siinä, jos rupeaisi semmoista määrää suolaa syömään. Eli kun määrittelee sanoja, niin on hyvä pitää kiinni siitä periaatteesta, että hyvän määritelmän pitää toimia jokaisessa tilanteessa tai ainakin enimmissä niistä. Se on hyvä periaate. Vaikka siis ateisteilla on totta kai vapaus määritellä ateismi kuten haluavat, niin se ei ole aina välttämättä viisasta. Toiseksi syy, miksi ateismi ehkä haluta määritellä uskon puutteeksi sen sijaan, että se olisi uskoa siihen, että Jumala ei ole, niin on ehkä tämmöinen, on vähän ilkeästi sanottuna, epärehellinen taktinen liike välttää todistuksen taakka. Jokainen, joka väittää jonkun asian olevan totta, on totta kai velvoitettu antamaan todisteita ja perusteluja oman väitteensä tueksi. Eikö näin? Usko on sitä, että ajattelee jonkun asian olevan totta. Siinä on kyse siis propositiosta, väitteestä, totuusväitteestä. Esim. jos mä sanon, että uskon, että Jumala on olemassa, silloin mä väitän, että Jumala on olemassa ja silloin mulla on todistuksen taakka. Eli mun pitää tarjota evidenssiä tarjota argumentteja perusteluja sille, että miksi Jumala olisi olemassa. No nyt, jos ateismi määritellään tämmöiseksi uskon puutteeksi, eikä sen sijaan uskoksi, että Jumalaa ei ole olemassa, että jos se on vain uskon puutetta, niin tämmöinen todistuksen taakka niin kuin häviää, koska silloinhan tämä ateismin määritelmä on oikeastaan pikemminkin tämmöinen kuvaus psykologisesta tilasta, että no minulta nyt vain puuttuu usko, eli siinä ei ole kyse totuusväittämästä. Joten silloin sitä todistuksen taakka ei ole. Ja tämä on tämmöinen taktinen liike, jolla päästään niin todistuksen taakasta pois. Perinteisen näkemyksen mukaan ateismi on siis uskoa siihen, että Jumalaa ei ole. Se on siis väite, että Jumala ei ole. Ja ateismillakin on yhtä lailla todistuksen taakka niin kuin Jumala uskovaisella. Mutta niin kuin sanoin, tämmöinen uskon puutestrategia jättää tai vie sen, niin kuin, tai silloin päästään sitä todistuksen taakasta pois. Mutta katsotaan nyt tarkemmin, että onko tämä uskon puute määritelmä Hyvä ja pätevä määritelmä ateismista ja mitä ongelmia siinä oikeastaan on. Ensinnäkin alan parhaat filosofian sanakirjat sekä filosofit itse määrittelevät ateismin positioksi eli väitteeksi, että Jumalaa ei ole. Tässä viisi alan hyvin arvostettua filosofian sanakirjaa. nämä kaikki määrittelevät ateismin väitteeksi, että Jumalaa ei ole. Kaksi näistä mainitsee myös vaihtoehdon, että ateismi olisi uskon puutetta, joista oikeastaan toinen Cambridgein sanakirja sanoo, että se on vain, tämmöinen määritelmä on vain yleisesti käytössä. Se ei itse siis määrittele ateismia uskon puutteeksi. Lisäksi kaksi näistä sanakirjoista ihan kaiken kukkuraksi argumentoi vieläpä tätä uskonpuutetta vastaan. Eli vaikka nämä YouTube-ateistit ja yhdistykset, kuten Amerikan ateistit, määrittelevät ateismin uskonpuutteeksi, niin filosofian keskuudessa, jossa se parhain intellektuaalinen keskustelu totta kai käydään näistä asioista, niin ne ei ole samaa mieltä. Arvostettu ateistifilosofi Graham Oppi sen sanookin ehkä kaikista osuvimmin. Atheist, then, are people who believe that are gods. Toiseksi, kuten aikaisemmin sanoin, niin hyvän määritelmän pitää sopia moneen tilanteeseen. Että jos me määritellään ateismi vain uskon puutteeksi, niin hyvänen aika. Silloinhan tässä on ateisti. Silloinhan tässä on ateisti. Oikeastaan tässä on kokonainen joukko ateisteja. Hyvänä aika jokainen atomi tässä maailmassa on ateisti, niiltä puuttuu kirjaimellisesti usko. Sun kissas on ateisti, koiras. Mä aika koirat on ateisteja. I'm an atheist. Sitä minä en kestäisi. Ja ajatelkaa, joka päivä maailmaan syntyy 400 000 uutta ateistia, kun vauvoja syntyy. Mutta en se mitään järkeä. Eläimet, vauvat, atomit, kaikki asiat maailmassa, sun tuoli, jolla sä istut, on ateisti. Ei kukaan ajattele tälleen, eikä kukaan ajattele, että no niin, nyt pitää lisätä tilastoon 400 000 joka päivä uutta ateistia. Kylläpä nämä ateistit vaan kasvaa. Ei, ei tietenkään, tämä olisi ihan naurettavaa. Joten tässäkin huomataan, että tämä määritelmä ei ole niin hyvä sen suhteen, että jos se olisi vain uskon puutetta, koska silloin mikä tahansa asia maailmassa, tämmöinen eloton asia myös, olisi ateisti. Ja siinä ei olisi mitään mieltä, se olisi ihan naurettavaa. Mutta joo, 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 kyllä, kyllä, mä kuulin no sillä vastaväitteet, että ihan lapsellinen, tommonen olkinukkeargumentti. joo, joo, jo. fair enough, fair enough. Totta kai sen voi sitten tarkemmin määritellä, että hei, ateisti on henkilö, joka pystyy muodostamaan uskomuksia, mutta silti häneltä puuttuu usko. Okei, okay. ihan hyvä, hyvä pointti. Mutta tässäkin on omat ongelmansa, ja siitä päästään seuraavaan kohtaan. Kolmanneksi, tosiaan Pointti siitä, että miksi uskonpuutemääritelmä määritelmä on huono määritelmä ateismista on se, että uskonpuutemääritelmä määritelmä poistaa eron ateistin ja agnostikon väliltä. Se poistaa kokonaan eron tästä. Agnostikko väittää, ettei tiedä, onko jumala olemassa. No, mitä muuta uskonpuute on? Uskonpuute jumalaan siis, kuin sitä, että ei tiedä, onko jumala olemassa. Sitähän se on. Sitähän se uskon puute Jumala on, että en tiedä. Se on ei tietämistä sen suhteen, että onko Jumala olemassa. Eli jos määrittelet itsesi tällaiseksi uskon puute ateistiksi, niin käytännössähän sä oot agnostikko. Eikö vaan? Koska aina, lähes tulkoon oikeastaan aina, kun mä oon keskustellut näistä asioista, ja joku on sanonut, että häneltä puuttuu vain usko Jumalaan niin perusteluna on ollut se, että ei ole riittävästi todisteita Jumalasta. Että ei ole evidenssiä tarpeeksi, eli ei ole niin mahdollisuutta tehdä mitään ratkaisua päätöstä, eli ei siis tiedä. Mitä muuta se tosiaan on, kun ei tietä mistä tämä uskon puute. Joten tämä uskon puute määritelmä on harhaan johtava niin kuin tämänkin suhteen, koska käytännössä se on sama kuin agnostismi. Ja tästä päästäänkin siihen, mitä mä sanoin alussa, että on olemassa vain kolme kantaa. Usko siihen, että Jumala on, usko siihen, että Jumala ei ole, ja sitten se, että ei tiedä. Mutta tämä uskon puutemääritelmä niin poistaa oikeastaan eron ateistin ja agnostikon väliltä. Jos ateismi määriteltäisiin uskon puutteeksi, niin silloin sen määritelmän mukaan kategoriat Jumala ei ole ja en tiedä onko Jumala olemassa, olisi saman termin alaisuudessa. Ja mun mielestä tosiaan ateisti ja agnostikko on selvästi eri asiat. Joten tämä uskon puute ateismi on senkin takia huono määritelmä. Lisäksi voisi totta kai samalla logiikalla määritellä Jumala on ja en tiedä, onko Jumala ei ole väite totta saman kategorian alle. Ja tällä, tai oikeastaan tältä puolelta katsottuna sekä teistiä että agnostikkoa voisi kutsua teistiksi, joka ei millään logiikalla pia paikkaansa tai kuulostaisi ihan humpukilta. Tästä lisää tuonempana. Totta kai voisi väittää vastaan ja sanoa, että on olemassa kahdenlaista ateismia. Vahvaa ja heikkoa. Vahva ateismi tarkoittaa sitä, että Jumalaa ei ole, ja heikko ateismi tarkoittaa tätä uskon puutetta. Mm, ja se olisi totta kai hyödyllisempi jaottelu, kuin käyttää yhtä kaiken kattavaa termiä ateismi. Mutta edelleen tämä heikko ateismi näyttäisi olevan sama kuin agnostismi, eikö vaan? Joten miksi käyttää sitä termiä, kun meillä on selvästi ateismi ja agnostismi? Joten jos ajattelet, että olet ateisti ja sinulta vain puuttuu usko Jumalaan, niin oikeasti mieti tarkkaan. Mieti tarkkaan, että miksi näin on. Jos se puuttuu vain sen takia, että ei ole tarpeeksi todisteita vakuuttamaan sua, niin eikö se ole vaan agnostismia? Lisäksi, ja nyt mennään syvempiin vesiin, pahoittelut, jos tämä tulee kuulostaa ihan sekavalta ja epäselvältä, mutta katso vaikka monta kertaa, niin kyllä, kyllä täältä järkevä ajatus oikeasti ja punainen lanka löytyy. Että jos ateismi on vain psykologinen tila, uskon puutteen tila, eli se ei sisällä totuusväitteitä, niin silloin tuntuisi tosi hölmöltä sanoa, että teismin ollessa totta, eli jumaluskon proposition ollessa totta, se ei tarkoittaisi, että ateismi ei ole totta. Koska psykologisissa tiloissa ei ole kyse oikeasta ja väärästä. Jos mä iloitsen, niin siinä ei ole kyse totuusväitteestä. Se on tunnetila ja se vain on. jos ateismi olisi uskon puutetta, niin se tarkoittaa sitä, että jos teismi olisi totta, niin teismin vastakohta ateismi ei oiskaan valetta, koska se olisi vain psykologinen tila. Ei tässä olisi mitään järkeä. Totta kai jos teismi on totta, niin loogisesti se tarkoittaa sitä, että teismin vastakohta ei ole silloin totta. Vai mitä? Ja silloin kyseessä ei ole vaan mikään psykologinen tila, vaan totuus Ateismissa on siis kyse totuusväittämästä, Jumalaa ei ole. Ja tästä päästäänkin neljänteen pointtiini ateismin määrittelyssä. Luonnollisin määritelmä ateismista on totta kai teismin vastakohtaa. Luonnollisin tapa määritellä ateismi on siis teismin kautta, koska sitähän se on ateismia. Ei teismiä, teismin vastakohtaa. Hyvin arvostettu ateistifilosofi Paul Draper argumentoikin juuri tällä tavalla. Ateismi määritellään teismin kautta. Teismi määritellään uskoksi Jumalan olemassaoloon. Uskossa on kyse propositiosta, totuusväitteestä, joka on joko totta tai valetta. Joten, jos ateismi määritellään teismin kautta, sekin on propositio ateismissa on kyse uskosta siihen, että Jumalaa ei ole olemassa. Näin siis ateistifilosofi Paul Draper. Näiden perustelujen takia mun mielestä on kaikista luonnollisinta ja järkevintä ja loogisinta määritellä ateismi positioksi, eli väitteeksi uskoksi siihen, että Jumalaa ei ole olemassa. Se on kaikista yksinkertaisin ja kaikista selkein. Ateisti on siis henkilö, joka uskoo, että Jumalaa ei ole olemassa. Mutta eipä vielä kuule. Tässä tulee lisää. Vielä viimeinen pointti, ja mennään taas vähän sekavien sanojen syvin vesiin, pahoittelut siitä. Viimeinen pointti, miksi uskon puute on huono määritelmä ateismille. Ö, uskoa tämmöisenä skaalana. Tässä sata tarkoittaa, että uskon, uskon, että Jumala on olemassa. Nolla tarkoittaa sitä uskon puutetta. Ja miinus sata on sitten, että usko, että Jumala ei ole olemassa. Että Jumala ei ole olemassa. Blablabla. Tämä on se skaala. Plus sadasta nollan kautta miinus sataan. Uskot Jumala on, ei tiedä, eli ns. uskon puute, ja uskot Jumala ei ole. Ja tässä näkyy tosiaan hyvin tämä kolmi jaottelu, mistä puhuin justiinsa, että usko, usko, että ei ole ja ei tiedä. Ja tämän tarkoitus on edelleen näyttää, miksi termillä ateisti ei ole soveliasta tarkoittaa sekä niitä, jotka uskoo, että Jumalaa ei ole, niin sanotut vahvat ateistit, ja niitä, jotka sanoo, että heiltä vaan puuttuu usko, ns. heikot ateistit. Katsotaan tätä skaalaa vielä tarkkaan. Sata tarkoittaa siis selvästi sitä, että on teisti, henkilö, joka uskoo, että Jumala on olemassa. No, sen vastakohta ateisti, sellainen, joka uskoo, että Jumalaa ei ole olemassa. On miinussadassa. Keskelle jäätää nolla kohta. Ja siinä on luonnollinen paikka sille, joka sanoo, että häneltä vain puuttuu usko. Eli siis agnostikon paikka, hän, joka sanoo, ettei tiedä. Ja mun mielestä on kaikista selvin, kun näitä kolmea ei sekota. Ja nyt mieti, mieti hyvin tarkkaan omalla kohdalla. Mieti, että mihin tällä skaalalla asetut? Jos sanot, että sulta puuttuu usko Jumalaan, niin mieti, puuttuuko sulta myös usko ateismiin, eli teismin vastakohtaan. Jos ei, niin silloin sä et ole nollakohdassa. Se on hyvin yksinkertaista. Toisin sanoen, jos et ole vakuuttunut Jumalan olemassaolosta, että luonnollisesti mene skaalalla plussapuolelle. Mutta jos olet vähäkään vakuuttunut siitä, että teismin vastakohta, ateismi, on totta, niin silloinhan sä lähet miinuspuolelle. Ja silloin kyse ei olekaan enää vaan uskon puutteesta Jumalaan, vaan olet enemmänkin ihan kunnon vanhan koulukunnan ateisti, joka väittää, että Jumalaa ei ole. Et siis voi yhtä aikaa olla vailla uskoa Jumalaan, ja uskoa siihen, että Jumala ei ole. Ei tietenkään, näitä ei voi niin kuin laittaa samaan koriin. Et voi olla uskoa vailla ja olla vakuuttunut väitteestä, että Jumalaa ei ole. Koska jos olet vakuuttunut, niin silloin ei ole todellakaan kyse enää neutraalista uskon puutteesta, vaan ihan puhtaasti uskosta siihen, että Jumalaa ei ole. Näin se menee. Jos sen sijaan että ole vakuuttunut kummastakaan. Et ole kummastakaan ääripäästä, plus ja miinus sadasta vakuuttunut. Niin no silloin sä oot ihan rehellisesti ja puhtaasti siinä nolla kohdassa ja silloin sä oot uskoa vailla. Mä haluan painottaa tätä vaan ja ainoastaan sen takia, että jos oikeasti sanot, että sinulta puuttuu usko, usko Jumalaan, mutta kuitenkin olet vähänkin vakuuttunut teismin vastakohdan totuusväitteestä, siitä, että Jumala ei ole, niin silloin kyse ei todellakaan ole siitä uskon puutteesta, vaan uskosta siihen, että Jumala ei ole. Ja musta tuntuu, että tätä ei voi tarpeeksi painottaa ja tarpeeksi toistaa, koska se niin helposti menee samaan koriin. Että sanoo mukaan olevansa uskon puutteessa, mutta kuitenkin oikeastaan allekirjoittaa väitteen ja uskot että Jumala ei olekaan. Joten toistan vielä kerran, että sanon tämän vaan sen takia, että haluan oikeasti haastaa teitä kaikkia, ihan vilpittömästi, ystävällisesti, ihan täydellä rakkaudella. From me, go with love. Että jos sanotte, että teiltä vain puuttuu usko Jumalaan, niin miettikää ihan oikeasti, niin kuin, ihan niin kuin aikuisten oikeasti, miettikää todella rauhassa ja syvästi, että mitä te tarkoitatte sillä. Että mihin te uskotte tai mi, mitä te ette usko, ja onko jotain, mihin te oikeasti uskotte. Onko se oikeasti puhtaasti vain uskon puutetta Jumalaan? Lisäksi tämä skaala mun mielestä antaa hyvän kuvan siitä, miksi ateismilla ei sovi tarkoittaa sekä uskoa siihen, että Jumala ei ole, ja uskon puutetta. Että jos ateismin alle mahtuisi sekä vahva ateisti, että Jumala ei ole, ja heikko ateisti, eli uskon puute, niin eikö silloin myös teismissä olisi vahva teisti, joka väittää, että Jumala on, ja heikko teisti, jolla olisi vain uskon puute ateismiin? Mutta jos nämä asettaa skaalalle, niin heikko teisti ja heikko ateisti, niin ne olisi selvästi tuossa samassa kohdassa. Ne sattuisi tuohon keskelle ja ne olisi samassa veneessä. Mutta kuitenkin heitä kutsuttaisiin eri termeillä, ateisti ja teisti, vaikka olisivatkin samassa kohdassa. Ja jotenkin tämä ei käy järkeä. Tämäkin näyttää, miten absurdion on tässä hommassa. Toisin sanoen, että jos kerta voit sanoa, että olet ateisti, sen perusteella, että sinulta puuttuu usko Jumalaan, niin voinkin kysyä, että eikös sinua sitten voi myös kutsua teistiksi, koska sinulta puuttuu myös usko siihen, että Jumalaa ei ole. Tämä olisi tietenkin täysin absurdia olla sekä ateisti että teisti. Se on oikeasti tosi harhaanjohtavaa. siksi niille, joilta puuttuu usko, jotka eivät tiedä, on olemassa tosiaan tämä hyvä sana, tässä nollakohdassa, eli agnostikko. Lopuksi haluan nostaa esiin yhden käytännön ongelman. Ö, sanottakoon kuitenkin totta kai tähän väliin, että mulle on siis ihan täysin ok ja täysin fine, jos sinä sanot, että sulta vain puuttuu usko. Se on ok, en mä sitä kiellä. Missä vaiheessa en ole sanonut sitä, että näin ei saisi sanoa tai näin ei saisi ajatella. Ö, mä haluan vaan sun tarkasti miettimään, että mitä tarkoitat sillä. Jos tarkoitat uskon puutteella sitä, että et tiedä onko Jumala olemassa, ja et myöskään allekirjoita ateismin väitettä, niin totisesti sinulta puuttuu oikeasti neutraalisti puhtaasti usko, ja olet skaalalla keskikohdassa. Ja silloin sulla ei myöskään ole todistuksen taakkaa, suuntaan tai toiseen. Mutta, jos sanot, että sulta puuttuu vain usko, mutta silti väittelet uskovia vastaan ja käytät samoja argumentteja kuin vanhan koulukunnan kunnon ateistit, niin ootko totisesti sinä skaalan keskikohdalla? Voitko silloin oikeasti rehellisesti sanoa, että sulta vaan puuttuu usko? Eikö silloin olisi ennemminkin kyse siitä, että uskot väitteeseen, että Jumala ei ole? Amerikan ateistiyhdistys on tästä hyvä esimerkki. Juurikin siitä, että sanotaan ja allekirjoitetaan mukaan väite, että ateismi on vain uskon puutetta, mutta kuitenkin samaan aikaan sitten väitellään ja argumentoidaan Jumalaa vastaan hyvinkin kiivaasti. Ja heillä on hyvä esimerkki siitä, että he on esimerkiksi pystyttäneet kylttejä, jossa lukee, että älä mene kirkkoon, se on täyttä valetta. Hmm, niin, täyttä valetta. Aa, kirkon oppi, teismin oppi on täyttä valetta. Hmm, jaa, kuulostaako ko kovin neutraalilta? Sehän on väite. Sehän on väite siitä, että Jumalaa ei ole olemassa. Ihan puhas väite. Jos sanoit, että hei, tuo on valetta, niin silloin väittää, että hei, se ei ole olemassa. Mm. tässä päästäänkin just tähän kaksinaismoraalismiin ja tähän niin kuin ristiriitaan käytännössä. Että jos Amerikan ateistiyhdistys on vain uskoa vailla, ja heillä ei mukaan ole todistuksen taakkaa omasta maailmankatsomuksestaan, niin miksi ihmeessä he sitten pystyttää tällaisia kylttejä jossa he väittää asioita, jotka selvästi vaatii todistuksen taakan. Siinä ei nyt mene ihan yksi yhteen käytäntö ja oma katsomus. Ja nyt viimeisenä haluankin kysyä sinulta, rakas ystävä, erityisesti siis henkilö, joka sanot olevasi ateisti, mutta silti väität, että olet vain uskon puutteessa oleva henkilö. Tätä, totisesti, jos allekirjoitat sen, että olet ateisti, ja samalla allekirjoitat, että se tarkoittaa sitä, että kyseessä on vain uskon puute, niin ootko ikinä tehnyt tämmöistä samaa, mitä äsken kerroin? Tai oikeastaan kysytään näin. Ootko esimerkiksi ikinä koskaan väittänyt, että Jumala, tai että usko Jumalan on sama kuin uskois joulupukkiin? Ootko ikinä tämmöistä väittänyt? Eli oletko verrannut Jumalaa joulupukkiin? No mitä tämä vertaus kertoo? Sehän kertoo sen, että oikeastaan väität, totisesti väität, että Jumalaa ei ole olemassa. Koska sitähän vertaaminen joulupukkiin on. Ei yksikään aikuinen usko joulupukkiin. Jos heiltä kysyttäisiin, että onko joulupukki olemassa, niin totta kai kaikki vastaa kieltävästi, että no ei tietenkään ole. Ei semmoista ukkoa ole olemassa koko vertauksen pointtihan on se, että verrataan Jumalaa asian, joka ei ole olemassa. Niinhän se vertaus toimii, ja niistä on aina käytetty. Eli siinä oikeastaan käytännössä siis väittää, että Jumalaa ei ole olemassa. Totta kai joku voi tässä vaiheessa sanoa, että ei, öö, kyllä minulta vain puuttuu usko, että minulla on vain uskon puute joulupukkiin. No jos oikeesti väität näin, niin hei, come on. Nyt ei tarvitse mitään lapsellisia vastaväitteitä, vaan niinku aikuisten oikeasti mukaan, uskotko niin? No et tietenkään usko. Kaikki aikuiset usko, että joulupukkia ei ole olemassa. Kukaan ei sano, että se on vain uskon puutetta. Että en mukaan tiedä, onko joulupukki olemassa. Totta kai sä tiedät, että häntä ei ole olemassa. Näin se menee. Joten, pointti on tämä. Jos haluat sanoa, että sulta puuttuu usko Jumalaan, niin silloin et voi käyttää tämmöisiä vertauksia. Silloin et voi verrata, että Jumala on kuin joulupukki tai että uskon yhtä tyhmää kuin Jumala on joulupukki. Siinä on yksinkertaisesti, et voi tämmöisiä vertauksia käyttää, koska jos käytät, niin silloin vertaamalla Jumalaa johonkin asiaan, jonka väität olevan satua, annat ymmärtää ja väität yhtä lailla, että Jumala on satua, että Jumalaa ei ole olemassa. Eli siinä on kyse siis totuusväitteestä, propositiosta, uskosta, että Jumala ei ole. Jos sulta oikeasti neutraalisti vain puuttuisi usko, niin silloin tämmöistä vertausta ei saa käyttää. Mutta jos käytät sitä, niin silloin oikeastaan annat ymmärtää ja paljastat oikeat korttisi ja näytätkin, että no hei, oikeasti sun, sun maailmankatsomuksessa on kyse uskosta siihen, että Jumalaa ei ole olemassa. Tämä on se käytännön vaikeus tässä uskonpuute ateismissa. Eli summatampas nämä pointit, rakkaat ystävät. Mitä sanoin? Tämän videon tarkoitus oli siis se, että mä halusin haastaa kaikkia niitä ihmisiä, jotka sanoo olemassa ateisteja, mutta sai, silti sanoo ja määrittelee sen ateismissa niin uskon puutteeksi. Ensin argumentoin, että uskon puute on huono määritelmä ateismista. Mä annoin siihen neljä perustelua, että ateismin paras määritelmä olisi tosiaankin se, että se on uskoa siihen, että Jumala ei ole olemassa. Toiseksi sen jälkeen mä argumentoin, että tällainen uskon puute ei käytännössä monestikaan ole vain uskon puutetta, vaan sieltä alta paljastuukin oikeastaan usko siihen, että Jumalaa ei ole. Niin kuin tässä joulupukkivertauksessa äsken nähtiin. Mutta mä myönnän ja tiedän, että elävä elämä on totta kai paljon monimutkaisempaa ja vivahteikkaampaa kuin mitkä YouTube-videot tai filosofien väliset keskustelut. Määrittelipä ihminen itsensä minkälaiseksi vaan, näillä termeillä, niin tärkeintä on totta kai se, että kertoo, mitä milläkin termillä tarkoittaa, että ollaan samalla viivalla. Ja sitten kun kortit on näytetty ja termit ymmärretty, niin sitten se oikea keskustelu voi totta kai alkaa. Suur kiitos sinulle, arvostettu hyvä suuri katsoja. Olit sitten samaa tai eri mieltä. Arvostan suuresti, että katsoit tänne asti. Ja klikkaa sitä seurausnappia tosiaan, jos haluat näitä lisää. Ja totta kai, tykkää, jos tykkäsit, ja jos et tykännyt, niin tykkää silti. Se on oikein harvollista se. Ja kannattaa myös seurata TikTokia, jonnekin mä teen päivittäin videoita. Sieltä löytyy myös paljon hyvää settiä.